Niin, se oli täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt on aika julkaista yksi video koneelta kautta. Joo. Täytyy laittaa tätä lataukseen ensin. Sitten läppäri päälle. Ja niin. Näin heippa se on. Tää videokamera tästä. Sitten USB ja nupu pois. Pois. Ai, sitä kautta se meni pois. Nupu pois. Mä en halua näyttää mitään sen mitään nimi on, siksi te olette siinä kuuntelemassa Minecraft musiikkiin taustalla. Yes. Welcome, eli tervetuloa. Jos hän niin lähtisi vaan käy. Anna mun muuta niin tekemistä kuin korottaa. No niin. Mennään taas YouTubeen. Älä kysynyt mitä mä teen. Palikka. Pa. Pa.
you let that cut in a moment no more. No, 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 ulos voi mennä, mut niin. No ne on tänne nämä sisäflogi. Jos vai ei olis vaan huutnoi ylimääräisiä huutnoja, niin mä olisin onnellinen. Sen nimeksi tuli torstaisen videon parin. Kyllä en mä keksinyt muutakaan. Hei, eihän tänne saarelle, missä mä asun sinne tällä hetkellä Minecraftissa. Tarkoitin. Niin, puukkeli. En mä oo niinku taitava rakentaja, mut rakennetaan silti. No niin, jatketaan kuvauksiin, sori. Mun piti lähteä. Ei laittaa pauselle. Nyt lähti jonnekin kuulemaan reissuun. Ei tiedä, kuulemma ei tiedä mihin reissuun. Kummiskin reissuun. Tilatkaa, kommatkaa, moi.